Kuinka monta on arvaus- ja laskupeli Tansaniasta? Leikkiä voidaan käyttää esimerkiksi lukumääriä opeteltaessa. Leikkiin tarvitaan pieniä esineitä, esimerkiksi helmiä, kuivattuja herneitä tai nappeja. Alkuaan tansanialaiset lapset ovat käyttäneet pihalta löytyviä pikkuesineitä, kuten pikkukiviä. Leikkiä leikitään pareittain. Jokaiselle pelaajalle jaetaan saman verran helmiä, esimerkiksi 15 helmeä. Pelaaja asettaa helmensä toisen kämmenensä sisälle. Pelaaja yrittää pudottaa 1-5 helmeä vapaan kätensä kämmenen sisään ilman, että pari näkee, kuinka monta helmeä siirtyi kädestä toiseen. Helmiä kädestä toiseen siirtänyt pelaaja kysyy pariltaan, kuinka monta. Parin tulee arvata, kuinka monta helmeä on siirtynyt kädestä toiseen. Jos pari arvaa oikein, hän saa helmet itselleen. Jos pari arvaa väärin, helmet jäävät toiselle pelaajalle. Vuorot vaihtuvat. Voitetut helmet laitetaan sivuun. Peliä voidaan jatkaa, kunnes toisen pelaajan helmet loppuvat. Peliä voi myös pelata tietyn ajan. Se, jolla on peliajan päätyttyä enemmän helmiä, voittaa.